No niin, tervetuloa tosiaan Darts-juttutuokion pariin, tai Tikka-juttutuokion pariin. Ää, mun nimi on Kape, ja mulla on täällä studiossa tänään työpari. Joo, morjes kaikille, mä oon Are. Joo, ja tosiaan aloitettiin pistää pystyyn tällainen, tai no pistää ja pistää, ainakin nyt tämä ensimmäinen video tehdään, eli siis Darts-pelaaja tier-lista. Tällaisista relevantista pelaajista, mitä nyt on skeneessä ollut. Siellä on muutama poiskin jäänyt ukko ja näin poispäin. Aika lailla top 64 ja sitten muutama eläköitynyt tai legendapelaaja niin sanotusti mukana vielä tässä. Jep, joo, ja tosiaan vielä sen verran meistä keskustelun kävijöistä tai niin sanotuista juontajista, niin mä aloitin tuon Dartsi-harrastuksen semmoisen joku 1,5-2 vuotta sitten. Heitellyt aika aktiivisesti tikkaa tässä ja seurannut aika lailla niin kuin kaikki isot turnaukset, joitain myös vähän pienempiä pelijuttuja tälle, että Darts-tietämystä on tullut tässä aika lailla viime vuosien aikana. Sen verran kiinnostunut ollut. Joo, no eipä tähän voi oikein hirveänä kompata, että aika lailla on yhdessä katsottu kisaa ja muuta, että niin. Mitäpä tähän voi kompata, sama tarina itsellä aika paljon. Näin se on, mutta että ei olla mitään hirveitä tikkatieteen ammattilaisia, mutta kuitenkin niin ei olla mitään ihan ummikoitakaan. Tai en ainakaan itse sanoisi itteni ihan ummikoksi. Niin, tai oikeastaan voin sanoa, että vaan tästä viimeisen niin parin vuoden ajaltaan niin tietoa, että ei osata sanoa niin kuin, esimerkiksi 5 vuoden takaa niin kuin, tietystä pelaajasta vaikka menestystä sun muuta, mutta no joo, se on totta. tämä pari vuoden sisältä kuitenkin. Näin on, mutta tätä pitemmittä puheitta, niin siirrytäänpä tuon listan pariin, ja se näyttää kutakuinkin tältä. Oliko sulla vielä Aare, jotakin sanomista tässä, ennen kuin me aloitetaan tämä listan purkamista? Täällä on aika hyviä pelaajia. No en mä tee, eipä mulla oikeastaan. Okei. Mennään suoraan kimppuun vaan. Sen verran mä vielä haluan sanoa, että tosiaan nämä on meidän omia mielipiteitä, ja nämä mielipiteet tulee siis aika lailla nykyisestä formista ja vähän myös siitä, että mitä tämä pelaaja on saavuttanut. Ja näin, että monet eri faktorit vaikuttaa. Nimenomaan se oli hyvä, että sanoit vielä tuon kyllä. Se on hyvä tarkentaa tähän katsojille kyllä. Joo, ei näistä tää ei ole niin totista, että jos siellä on eriäviä mielipiteitä tai muita, niin ilman muuta voidaan käydä keskustelua niistä. Mutta ei siinä, kyllä. Täällähän on ensimmäisenä pelaajana aika kovaa palaa. On, kyllä tämä ehdottomasti menee ihan S-tieriin, että viime vuosina varmaan, voi sanoa, että jopa viimeisen 2 vuoden aikana niin on varmaan paras pelaaja ollut kyllä. Itse voisin sanoa tälle, vaikka en henkilökohtaisesti ihan hirveä Gervin Price-fani kyllä olekaan, mutta kovat hermot on kaverille. Tosiaan pelaajahan on Gervin Price, ja kyllähän niinku sen tietää, että kun Price hyppää lavalle, niin kyllähän se on niinku se todellakin voi voittaa ja voittaa kenet vaan siellä, että jos se on vaan kyllä oikealla päivällä. Nythän sillä on ollut nämä viime turnaukset, eikö sehän suli vähän siinä, oliko se Grand Prix-finaali nyt viimeksi? Voittiko se? Itse asiassa Grand Prix-finaalissa taisi olla Gerven ja Aspinal, mutta no sillä on ollut aika ailahteleva vuosi itse asiassa tänä vuonna, että viime vuonna silloin nimenomaan kun aloitettiin oikeastaan katsoa näitä kisaa, niin sehän oli aika dominoiva kyllä viime vuonna, mutta tämä vuosi vähän ailahtelevampi ollut, mutta on siellä muistaakseni muutama mestaruus kuitenkin, että Joo, mutta ehdottomastihan tämä on munkin mielestä siis eittämättä laitetaan tänne ylimpään eli S-tieriin. Tosiaan meillä on tässä nämä tierit S-stä D-hen, ja S-ään menee semmoiset pelaajat, ketkä on vaan niinku melkein täydellisiä tai sellaisia, jotka niinku oikeasti on upper echelonissa niinku pelaajista, joiden legacy on jo niinku, vai mitä olet mieltä, että pitääkö se legacy olla sellainen niinku tehty jo, vai? No kyllä se aika lailla pitää olla, että tuonne S-tierin pääsee, että jos niin. Nyt on joku pelaaja, joka tällä hetkellä on aivan maaginen, niin ei siltikään riitä ehkä ihan tuonne
jos ei ole oikeasti isoa voittanut vielä. Ei, Niin... tai just silleen, että jos nyt jäisi eläkkeelle, niin mitä sieltä niin kuin jäisi jäljelle, tai mikä se on se sun legacy, että mitä on. Ja kyllä Price on ehdottomasti mun mielestä sen kaliberin pelaaja. Mutta tärkeä näissä tiereissä on tämä never seen kohta, eli sellainen pelaaja, kenestä me ei tiedä kovin paljon, tai ei ole nähty. Varmaan tulee muutama sellainen. Joo, varmaan on muutama semmoinen, ketä ei edes tunnista tästä listalta kyllä. Mutta... Niin, mutta ei mitään, että koetetaan nyt ainakin niin moni pelaajista kuin vaan niin kuin tiedetään saada tonne. No ei siinä, otetaanpa sitten seuraava ukko. Tässä tulee jo heti sellainen jätkä, ketä mä en tunnista. Adam Hunt. Se on Joo. Adam Hunt. Ok. Mulla ei ole itsellä sen isompaa tietoa tästä kaverista. No, taitaa olla maailmanlistalla, on top 64 tietenkin, mutta olisiko joku 50 paikkalla aika lailla, että ei mun mielestä ole kyllä hirveänä mitään isompia turnauksia ikinä voittanut kyllä, ja en kyllä osaa kaverista itsekään hirveänä sanoa, mutta pelejä on kuitenkin muutaman nähnyt, niin. mutta sen takia mä en laittaisi varmaan ihan never seen, koska kyllä se niinku tuurilla näkyy kuitenkin jonkun verran, niinku, missä on sellaisessa turnauksessa, missä on enemmän niinku top-pelaajaa, ei pelkästään niinku ihan... Nyt kun tätä katsoo, niin mä itsekin tunnistan tuon jätkän kyllä, mutta ei se mulla ainakaan D-tä, C-tä korkeammalle voi päästä. No D mä laittaisin myös, että ei kyllä... No ei ole hirveänä sanottavaa kyllä, mutta on nähnyt kuitenkin. Niin. Mutta mun mielestä ei ole kyllä voittanut varmaan mitään PDC-turnasta ikinä. Kyllä ei edes Player Championshipia, niin eikä varmaan ole hirveän pitkällekään päässyt. Mutta hankala sanoa. Näyttäisi nuorelta veijarilta, että eiköhän sieltä vielä johonkin päästä. Mutta seuraava ukko, pikku legenda. Tämä on kyllä. Eli Goldfingerista puhe. Jep, Andrew Gilding. Siinä on kyllä omituisin heitto, mitä varmaan tai varmaan yksi omituisimmista, mitä tällä listalla on, mutta se ei kyllä näytä menoa haittaa, vaan on kyllä ollut aika liekeissä viime aikoina kyllä kaveri, että tää on kyllä hankala, en tiedä mihinkähän tämä laittaa sitä. No historiasta ei toisaalta tiedä ihan hirveänä myöskään, että miten on pärjännyt, että suhteellisen vanha kaveri kyllä silleen kuitenkin, varmaan kuin 50 paikalla olisiko suunnilleen. Mutta niin, tässä taas edellisestä Meritästä ei nyt hirveänä tiedä. Niin, mutta siis kyllähän sillähän meni ihan hyvin joku majori tässä, sehän pääsi ainakin finuun, vai oliko semifinu? No Player Championshipissa se on pärjännyt tänä vuonna mun mielestä todella hyvin, ja mikä se oli, joku turnaus oli, mihin no itse asiassa sehän qualifies tuohon World Grand Prixin kyllä, että se on niinku iso se on jo kova, se on kova. Että se on kyllä on niinku yksi tämmöistä niinku nousevista pelaajista niinku listoilla. Niin, ja muutenkin, että mielenkiintoinen pelaaja myös seuratakin ihan, ja hauska katsoa niinku hänen peliä. Mutta mihin tää lyö, onko C vai B? Riittääkö vielä, jos tää menee B, niin se on ainakin täällä low B, tai C-ssä. Ehkä kestikasti B. No, tässä on nimenomaan nyt se, että joku pari vuotta aika lailla seurannut, että hankala sanoa, kun ei tiedä oikein edellisään merittää, mutta tämän hetken kunnolla laittaisin B-tierin. Laitat B-he? Okei. Mä laittaisin jopa B-hen tämän kyllä. Okei. Ja ihan vaan senkin takia, että on niin mielenkiintoinen pelaaja niin heiton no takia. Joo, se saattaa olla. On silleen kiva niin seura. Laitetaan B-hen, katsotaan ketä muita tuolla B-ssä on ja katsotaan sitten, että mitä tänne C-hen kehkeytyy. Ja lopussa näitä voi siirrellä. Ilman muuta joo, voidaan katsella, että mitä näistä tulee. Seuraavana History Maker. Joo, Brendan Dolan, siinä on kyllä History Maker, kyllä yksi parhaista lempinimistä ainakin tuurilla omasta mielestä. Okei. Ei tiedä mitä mieltä sä oot, mutta... No joo. Mutta Niin, onko tämä jätkä tehnyt muuta kuin heittänyt Nine Darterin World Grand Prixissa ensimmäisenä? Onko täällä niinku muita suorituksia hyviä? En siitä tiedä. Muita meritte. Niin. No,
varmaan aika semmoista tasaista niinku heittämistä ollut vuosien varrella. Voisin kuvitella kyllä. Vähän ehkä tämän viimeisen parin vuoden aikana tämä seurannut, niin ei ihan niin paljon ollut niinku esillä tämä pelaaja, mutta kyllä niinku, no, hyvä pelaaja, mitä tuosta nyt Niin, voi enempää solidi. sanoa. Mun mielestä tää voi mennä B-hen, koska tää on... Joo, kyllä mä ehdottomasti B-hen kyllä. Joo, B tai sitten toi C, high C tai low B, koska koska tää ei voi mennä Ahan. Ja tänne B saattaa tulla pelaaja, ketä tää on kans parempi. En tiedä. Katsotaan, otetaan toi B tälle. Joo, no mä laittaisin kyllä niinku B:n yläpäähän silleen kuitenkin, että jos, niin voisin kuvitella, että on ollut esim. Jos top 64 niinku aika pitkään, niin sille ja ollut niinku tuurilla aika paljon, niinku monia vuosia, että kuitenkin... Niin. Ja onhan niinku, se on pelannut pitkän uran kanssa, että se pitää ottaa myös huomioon ja ollut huipulla kauan. Niin kyllähän tollaisetkin asiat vaikuttaa. Niin, totta kai. Mutta ei siinä, sitten seuraavaa, eikö tää ole Callan Ridge? On. Siinä on kyllä nuori kaveri, taitaa olla 24-vuotiaasta. Ja taitaa olla peräti niinku tämmöistä, niinku, tai nuorin, joka on maailmanlistalla niinku ylimpänä käytännössä, jos miettii tuolleen, niin siinä on kyllä varmasti yksi, tai jos pysyy niinku kehitys samana ja tälleen, niin yksi tulevaisuuden kyllä niinku isoista heittäjistä. Että, on, joo. Helvetin kova skooraamaan. Anteeksi kiroa. On, ja kyllä heitto on kanssa kyllä varmaan yksi tuurin niinku hirveellä temmolla heitto. On tosi nopea pelaaja, kivaa katsoa ja seurata hänen pelejä ja hyvällä otteella. Eikö tää ole A vai B, korkea B vai A? No, koska me riittää nyt sinänsä, ei välttämättä ole vielä ihan niin paljon. Toi on totta kanssa, joo. Niin ihan, no, mitäs nyt, kyllä mä nyt varmaan... High B mun mielestä. C tai B, no. En tiedä. No joo, kyllä mä sen B-hen laittaisin nyt, mutta totta kai tämä ehtii vielä muuttaa, mutta koska ei ole niinku oikeastaan mitään meriittejä, niin jos miettii, vertaa vaikka just tuohon Brendan Dolanin, jolla nyt on silleen, no en kyllä tiedä, onko se voittanut isoja turnauksia tai mitään vastaavaa niin menneisyydessä, mutta kuitenkin tuo on niin uusi nimi, että ei, ja nykyinen tatsi ei ihan niin mahtaa. Tänä vuonna itse asiassa taas MM-kisassa viime vuonna taas päästään aika hyväänkin runiin tähän, mutta tämä vuosi on ollut vähän hankalempi sitten. Niin oli. No mutta onko se sitten CR Rydsille? No C-B. Kyllä täällä sen verran niin nimeäkkäitä pelaajaa. Koska siis täältä on pakko laittaa tänne C-jätkiä tai silleen, että isoa hyvää pelaajaa vielä tulossa nimittäin. Jep. Kyllä mä varmaan C-hen laittaisin nyt alusta asti, koska kyllä meriitit painaa myös tässä ihan aika isosti, niin ei se semmoisen ei tosiaan ole vielä. Hollywood, Chris Doby. Jep, Chris Doby, joo, se on kyllä, tuntuu, että se on... No se on ollut vähän pinnalla enemmän viime aikana, tai se ainakin niinku tuntuu siltä, että sitä näkee paljon enemmän peleissä ja näin edespäin. No joo. Ja se on pärjännytkin ihan hyvin. No tämä on myös semmoinen, että taitaa olla, olisiko yli 30, että tuostahan aikoinaan uumoiltiin, että on niinku yksi niinku tämmöistä niinku, tai entinen junnu supertähti, että olisi niinku potentiaalia ollut jopa parempaa. Ei todellakaan huono pelaaja, jos on top 32, mutta... Niin. Mutta, ja niinku, ehkä yksi sellainen pelaaja, kenelle niinku toivoisi oikeasti niinku iso niinku palkinnon kanssa, tai turnaus menee sitäkin isompaan turnaukseen, että niin. Mutta niin, todella hyvä heittää kyllä. Viime vuodesta en kyllä hirveänä muista, että tänä vuonnakin on ollut aika hankala, mutta kyllä tää on kyllä hankala, C tai B, koska jos miettii, niin kaveri on kuitenkin aika vanha jo, että periaatteessa... Niin, ja siis mä en tiedä just toi, että kuinka, niin, sen pitää voittaa jotain. Niin. Ja sen pitää tehdä jotain isoa. Musta itse asiassa tuntuu kans, tää Goldfinger täällä B:ssä tuntuu mulle väärältä tällä hetkellä. Mä vaan sanon sen. No, itse asiassa nyt kun mä mietin niin tuolta, niin silleen,
vertaa niinku Dobia ja Goldfinger, joka on nyt vaan tänä vuonna ollut hyvä. Ja silti on aika paljonkin alempana kuin Dobi. Niin ehkä Onko se se? ehkä sen voisi siirtää siihen kyllä, mutta kyllä mä Dolanin pitäisi silti tulla b. Joo, Dolan on mun mielestä low B. Niin kuin se on Joo. täällä jossain B-ssä tai toisessakin rivissä B-ssä. Koska se on kuitenkin, no, se on tiukka, hyvä heittäjä. Mutta hei, On. haluatko nää esitellä tämän seuraavan pelaajan? Damon Heta. Siinä on kyllä yksi henkilökohtaisesti lempipelaajasta kyllä tällä hetkellä, että viihdyttävä kaveri kyllä. Kyllä on kyllä melkoisen nousun tehnyt nyt tässä on taas kyllä se, että niin, hankala sanoa, miten vaikka 5 vuotta sitten, että millä tasolla on heittänyt kaveri. Se on totta, mutta nykyinen kuntohan on ollut erittäin kova, että siis ja on, muutenkin on. hyvin viihdyttävää katsoa, eikö heitä aika nopealla temmolla ja näin edespäin. Ja siis muutenkin siis, ja tämähän voitti Gibraltari ihan vasta. Joo, niin, no sehän voitti viimeisimmän Joo, että niin kyllä niin kuin, toivottavasti niin kuin, tulevinakin vuosina niin Heta jatkaa hyvää heittämistä ja varmasti on rahkeita vielä paljon enempää, mitä on niin kuin, näyttänyt. On, ja kuitenkin noussut maailmanlistallakin jo 19 niin kuin, ja paras australialaispelaaja, niin se on kyllä, se on kova. Koska se on vaan fakta, että kyllä niin kuin, listalla on aika hankala nousta, että kuitenkin minkälainen systeemi on, että tai niin kuin tämä PDC-lista yleensä, että siellä on hankala nousta, siinä pitää olla tasainen kauan, ja että siellä nousee, niin kyllä mä varmaan, niin kuin, no meriteistä en osaa sanoa kyllä. Niin kuin, mutta kyllä mä silti laittaisin tää A. Joo, kyllä mä laittaisin myös A. Tai high B, se on A tai high B, jompikumpi. Nimenomaan. Tämä hetken tatsi on kuitenkin niin hyvä, se on niin hyvä, että kyllä mä varmaan A sen laittaisin nyt niin kuin ihan tässä aluksi. Aina laittaisin sen nyt jo A. Kyllä mä laittaisin sen nyt jo A. Se on niin. No niin. No Heta niin, no A-tieri. Kyllä. No niin, siinä pätkäs vähän tuo meidän nauhoitus. Mutta ei mitään. Jatketaan seuraavan pelaajan. Täällä on aikamoinen legenda seuraavana. On kyllä. Tää on hankala kyllä. Koska... Joo, Adrian Lewis siis kyseessä. Kyllä kuitenkin 2 maailmanmestaruutta painaa aika paljon. Ja mä en tiedä, itse asiassa kaverilla taas olla jotakin mielenterveysjuttuja, niin vähän uraa lähti alamäkeen jossain vaiheessa. Mutta... On. Ja tässäkin on vielä se, että Adrian Lewiskin, niin sehän on joku 30. Vähän on, päälle. Siis se on niin silloin uraa vielä jäljellä. Tai semmoista. Niin. On. Niin se on, että kysymys on tässä, että A vai S. Niin, sitä mä tässä mietin itse. Vähintään tämä on A-ukko. Pitäisikö meidän lyödä se sinne toistaiseksi, vai? Kyllä se on top tier A tai S-tierin peräpää. Mutta mä laittaisin sen nyt ekana tuohon top A niin kuin aika lailla kärkeen, että kuitenkin merittäjä on ja tällä kaudella alkanut nostaa taas itseään. Niin on, ja siis väläytellyt silloin tällaista vanhaa formia. On, ja kohta taitaa olla, olisiko 35 aika lailla maailmanlistalla, että kohta paukkuu 3-2 raja, että se on kyllä hyvin noussut, että mutta tuohon laittaisin nyt A-top-tierissä. Se on korkea A, se on oikein hyvä paikka Adrianille. Seuraavana Nopi nykyään, mikä sitä lempinimi? Niin, The Freeze, Noppertti. Tässäkin on aika mielenkiintoinen pelaaja, vähän nuorempi Jannu kuitenkin ja pärjää ihan hyvin, tai on väläytellyt sitä niin kuin hyvääkin formia viime aikana. On ja tosi semmoinen pelaaja, että jää niin kuin vähän varjoihin, niin kuin, että ehkä vähän liian vähänkin niin kuin annetaan arvostusta, että kuitenkin maailmanlistalla 9 tänään, niin todella hyvä suoritus kyllä. Se on kyllä siis top 10 pelaaja, mutta taas tässä tullaan siihen kysymykseen, että onko minkälaiset meritit, onko voittanut mitään isoa? Mulla ei ole itsellä faktatietoa
No historiasta niin kuin kauempaa en osaa sanoa, mutta UK Openin taisi tänä vuonna voittaa, joka on kyllä yksi suurimmista turnauksista kuitenkin, että niin, onhan se on. Se on kova. Ja taisi olla itse asiassa, se oli joku World Match Play tai joku vastaava, niin oli semifinaalissa taisi olla mun mielestä, että on kyllä melkoinen runi, ja kyllähän sen tuostakin huomaa, että ei maailmallista 9 kuitenkaan pääse, niin kuin jos ei oikeasti pääse pitkälle niin kuin isoissa rahakkaissa turnauksissa. Niin... Onko tämä sitten tuonne A-tieri miehiä vai B? No jos nyt miettii, että Heta on myös A:ssa, niin kyllä mä sillä perusteella laittaisin kyllä Noppertinkin A:han, se on totta. Että laittaisin A:han kyllä. Se menee se on kuitenkin, onko Heta E:llä vai takana? No mä sanon, että Hetaan pitäisi olla takana, mutta koska Noppert on nimenomaan sellainen pelaaja, että se on jäänyt vähän varjoihin, niin mä laittaisin Noppertin kyllä ylemmästä. Joo, mä oon sun kanssa samaa mieltä tosta. Mä oon sun kanssa samaa mieltä tosta. Siis, kyllä mä laittaisin sen Hetaa Eelle, mutta se ei kuitenkaan mene Adrianin eteen, koska ei ole vielä sen isompia. Ei ole. Kaveri on nimenomaan kuitenkin ottanut mestaruuksia. Niin, nimenomaan, että ei, niin kuin Noppert on pitkälle päässyt, mutta ei ole niitä mestaruuksia. Se on tossa hyvä. No niin, seuraavana Balkani Darius Labanauskis. Kyllä. Eikö se ole Liettuasta vai mistä tämä on kotoisin? Joo, liettualainen se on liettualainen. Eikö tämä heittänyt Nine Dartteria World Cupissa? Joo, heitti. Niin joo, kaksi Nine Dartteria taisi viime MM-kisassa tulla, niin oli toinen niistä. Okei. Toinen niistä kyllä. Ihan solidi pelaaja. Mulla ei ole tästä niinku sen niinku suurempia, jyrkempiä mielipiteitä. Tämä on varmaan C, D-kastia. En mä tätä millään B-he saisi. Joo, ei kyllä B-hen. Kyllä niinku C:n peräpäähän tai D-hen sitten, että ei kuitenkaan, tai kyllähän niinku isoissa turneissa on ollut, mutta ei ole pärjännyt kyllä kovin hyvin, että niin. Että laittaisin ehkä C-hen sen voisi, no B-hen jopa ehkä laittaisin, eikö D-hen anteeksi, ehkä jopa laittaisin kyllä, kun miettii. Itse asiassa ottaa huomioon, että mitä pelaajaa meillä on tässä kyllä vielä tulossa. Että... Joo, ja täällä on C:ssä on niinku, Rydsi on tiukka ja Doby kanssa, että... On. Ei siinä. Seuraava äijä. Tää oli joku Garbage Man, mikä lempinimeltään siis. Ei ole roskaa. Demolition Man. Niin oli. Darren Webster. Siinä on, no, tää on kans, ei kyllä sen aikana, kun me ollaan katsottu niin turnauksia, niin ei kyllä ole varmaan missään, no, varmaan jossain Player Championshipissa on saattanut olla, mutta tuntuu, että on uraa vähän ehtoon puolella, että joo, tuntuu, että on jotain, niin, että on jotain pelejä on nähnyt kyllä, mutta ne on niinku aikaisempia pelejä, mutta ei mun mielestä kyllä menestystä tullut ja siis varmaan hirveänä. Että... Dartsi-piirissäkin puhutaan niistä journeymaneista, niin kyllä mun mielestä Demolition Man Darren Webster voisi olla, tai onkin yksi sellaisista jätkistä. Että kyllä tää on mulle D. Joo, kyllä menee aika heittämällä D-hen kyllä. Kyllä kansi imo. No niin, seuraava mies. Gurney. Super G. Teokas kaveri. On. Myöskin taas niinku, hauska seurata niinku Gurneyn pelejä. Sillä on ihan kivaa heittoteli se missä muutti. Ja tikaatkin jotenkin sellaiset kunnon keihät. On. Ja näin edespäin. On kyllä se. Ihan viihdyttävä kaveri on kyllä. On niinku ihan menestystäkin tullut, että taisi sen onko se World Grand Prix, missä tuplalla pitää aloittaa, niin se oli joo. Ja se on sen voittanut tässä niin viimeisen 5 vuoden sisällä. Ja taitaa olla pari semifinaaliakin jostakin niin oikeasti aika relevantista turnauksesta. On. Mutta tässä viimeisen parin vuoden aikana niin ei ihan hirveän hyvää ollut, mutta niin sitä ennen just kun ollaan alettu seuraamaan, niin on kyllä pelannut tosi hyvin. Että... On. Kyllä mä silti sanoisin, että tämä on B-tieriukko ja toistaiseksi. Vai? No, kyllä on se sen verran legenda kaveri kyllä, että kyllä mä varmaan Aahasella, että se en tiedä, onko itse asiassa jopa Valioliigaa. No, en tiedä, onko Valioliigaa jopa ehkä
kattanut joskus, tai ollut joskus ehkä Premier Leaguessa. Jos mä niin kuin mietin että Hetaalla, niin kuin vertaan taas tuohon Hetaan, että sillä Gurneyllä kuitenkin on meriittejä aika isosti. Samoin niin kuin vaikka Noppertilla ja Adrian Lewisilla, niin mä laittaisin A-tieri, jopa ehkä Noppertin eilen jopa. Ollut niin pitkään kuitenkin tuurilla, että... Siis joo, okei. Toi on totta, mitä nää sanot. Onko se sitten A? No mä sanon sitä A kyllä, mutta... Se on kiva, siis tuo on totta, jos Gurneyllä on peli, niin kyllä se yleensä meinaa sitä, että siellä on hyvää tikkaa tulossa ja niitä on mielenkiintoista katsoa, niitä sen matseja. On. Mutta tämähän tässä just on, että se kauttuu vähän niin kuin tietyllä pelaajalla nykyinen tatsi ei kovin hyvä ole ja Niin. ne riittää on ja toisinpäin, että nämä tulee vähän niin kuin, menee vähän ristiin kyllä niin kuin välillä. Että... Näin on, mutta se ei haittaa. Edetään listalla. Katsotaan, seuraavana olisi vuorossa Chisnall. Siinä on kyllä melkoinen kaveri. On, tässäkin on aika erikoinen heittotyyli. On vähän nykivä ja späsmäävä ja näin, mutta helvetin kova skooraamaan. One-8 ja heittää hyviä ja näin edespäin. Niin, on. Yksi kovimmista one-8 heitteistä kyllä. Tuntuu kyllä, että ei kyllä niinku ikinä tiedä, että millä lailla se tikkaa. Jokainen tikka tai heitto on kyllä ihan täysin, ei ole identtinen heitto. Mutta joo, ja musta tuntuu se siltä, että Chisin formi, niin silloin, no tämähän nyt pätee aika moneenkin tikkapelaaja, mutta siis, että silloin kun se on kovaa, niin se on kyllä pysäyttämätöntä, että niinku, jos se on sillä oikealla päivällä, niin se voi olla S-tierinkin heittäjä kastissa ja näin edespäin, mutta mä en tiedä sitten, että ei niitä vissiin suurempia voittoja ole tullut. Eikö se vähän aikaa sitten ollut jonkun iso turnauksen Finuussa? No se itse asiassa voitti just Goldfingerin, voitti Euroopan tuurilla. Belgiassa taisi olla tässä ihan vasta, olisikohan ollut. Niin muuten oli. Mutta tämä on vähän semmoinen pelaaja, että niin monesti pääsee pitkälle, mutta finaalia ei voita ikinä. Että kakkosia taitaa vaikka kuin paljon kyllä niin kuin aika monessakin isossa turnauksessa, mutta jos miettii niin all around kaveria, että niin kuin kaikki aspektit, niin kuin historia, nykyinen formi, kaveri on ollut pitkään tuurilla kuitenkin, ja että kyllä mä niin kuin, ja kyllä ei hirveä saa respektiä myöskään, se on sellainen kaveri. Ei, ja siis kyllä tää mulle on A. Se saattaa A, kyllä. Se menee mullakin Gurneyelle. Menee Gurneyelle. Ja on jopa siinä, että meneekö Leviisille jopa. No mä otan kuitenkin ne Leviisin mestaruudet on sen verran. Tää ei kuitenkaan... No ne on. Niillä pitää olla mutta jotain itse asiassa, joo, no se on totta, mutta GC kuitenkin esimerkiksi viime vuoden MM-kisassa oli välierissä kuitenkin. Ja, se on totta. Että niinku silloin se formi pysyy kuitenkin, että Levis on tässä varmaan 4 vuotta ollut vähän off. Niinku silleen... Se on totta, mutta lyö se tuohon laitetaan siihen. Se on hyvä tossa. Joo. Seuraavana, mikä tää? Devon Petersen. Niin jo. Aus, Etelä-Afrikkalainen. Mun on pakko sanoa, että mä oon varmaan yhden pelin täältä YouTubesta joskus kattonut. Hyvää kommenttiboksissa ja näistä on kiva kuunnella kommentaattorina, mutta mun on vaikea sanoa itselle, jos tää on jossain mulla, niin se on D-ssä. Joo, kyllä mä komppaan tässä se, en tiedä onko voittanut menneisyydessä hirveän mitään, mutta ei kyllä jotenkin aika mitään sanotaan pelaajalle. Niin, nimenomaan tuo on hyvin sanottu, mitään sanomaton, että heittelee silloin tällä, mä en tiedä, että onko se monentena se on listalla sun muuta, mutta kyllä tää ainakin mulle on selvä D. Taitaa olla itse asiassa just 32 ulkopuolella aika lailla. Okei. No mutta onko tää D? Niin. No joo, sanoo sitten D kyllä. Tässä painaa ehkä enemmän viimeaikainen kunto myös, kun ei tiedä mitä on voittanut historiassa. Mutta niin. Ei mitään isoja kyllä mun mielestä. Seuraavana Belgian nuori lupaus, nuori lainausmerkeissä, Van den Berg. No, nuori. Kyllä, jos me tuohon Dobyin miettii, niin tämä on myös semmoinen, että niinku, junnuna on ollut tulevaisuuden lupaus ja on ihan hyvin jopa pitänytkin ne. On. Premier Leaguessähän se oli pari vuotta sitten.
No viime vuonna taisi olla jo Joo. Premier Leaguessa oli. Ja eikö, pääskö jopa Ja, peräti jatkoon tai niinku playereihin? no, taisi itse asiassa just jäädä pihalle, kun neljä Aa, pääsee eikö niin olikin joo, joo. jatkoon. Se on Sehän oli se, 5. mun mielestä. niin oli se, eikö se mennyt just niinku viimeiseen peliinkin? En muista niin tarkkaan. Taisi siinä olla joku Joku semmoinen sellainen siinä oli jännäri, mutta siis kyllä tää on mulle A, jos vertaa, että tää Doby on täällä ja Heta. Joo, ehdottomasti. Ja kuitenkin on tänäkin vuonna, no itse asiassa niinku tää, sehän oli, sehän oli nyt, ei ollut finaalissa, vaan eikö se oli Brightia vastaan oli joku finaali tässä mun mielestä. Eikö se ollut joku? Joo, mä en muista mikä se oli, mutta joku oli, siis hyviä suorituksia on Vandenbergillä ollut ja se pääsee yleensä semi On. pitkälle niissä turnauksissa, mihin se osallistuu. Että kyllä se Niin pääsee. mun silmissä saaton Aan. Onko se sitten high vai Joo. low A? Ehkä enemmän low mulle Vielä ehkä, mutta mä laittaisin sen just tuohon Chisi ja Gurnin väliin ehkä. tähän. Jotenkin, niin, ja kun miettii, että Joo. kaveri on kuitenkin aika nuori sille, tai no Se on nuori ja totta. nuori, onko se joku 28 aika lailla. No se mutta on silleen, tikkapiireissä junnu vielä, että on, ja on. Että ehkä kyllä mä toi sen on hyvä tohon paikka välillä sille. Kyllä. on. Seuraavakin pelaaja erittäin Seuraava. viihyttävä, mukava, ehkä jopa legendaarinen Dujivenbode. Dujivenbode, siinä on kyllä ainakin viihdyttävää tikkaa heittää, että tosi nopealla temmolla. Volkoni varmaan yksi hienommista Siis, niin on, ja hyvällä niin kuin energialla ja tunteella aina joka pelissä, mitä pelaa. Mulle tää ei kuitenkaan pääse B:tä korkeammalle. Ei tätä voi mun silmissä laittaa tuohon A-kastiin. Voi ehkä jopa C puottaa. Historiasta ei monen vuoden takaa tiedä, mutta se on mun mielestä 2 isossa turnauksessa ollut finaalissa kuitenkin. Mutta ei ole voittanut kuitenkaan. Niin, se on, sehän siinä on koskahan, niin mun silmissä niin. se asia, että on pitkälle päässyt ja näin. Joissain mutta niin tänä vuonna kun niin on. Mutta tänä vuonna kun miettii, että on kyllä melkoisella tatsilla heittänyt, että ei kyllä millään C ainakaan mun paperissa mene, että kyllä se top B. No se on, siis mullekin se on high B's on sille hyvä. Laita siihen Sehän menee Dolani eteen. Seuraava, Glenn Durant. Joo. No onko, jos olisi Never Seen alla yksi tieri, niin tää menisi sinne mulle. Mies voittikohan tää edes yhtäkään legiä siinä se title defensessä Valioliigassa? Tietenkin, niin. Ei, no itse asiassa se oli 2021 oli Valioliigassa, niin ei voittanut yhtään matsia. Että kyllä siinä on varmaan yksi omituisimmista niinku, niinku, sulaamisesta niinku uralla. Silleen. Niin, en tiedä mistä se sitten johtuu ja näin, en ole ottanut sen enempää selvää, mutta siis kyllä se mulle antaa sen. Se on ihan sama, vaikka se on voittanut Premier League. Se on ihan sama. Joo, no mutta 3. No niin, 3 MM-kisaa kuitenkin voittaa. Silloin 3 World, no joo, mutta se ei siltikään mene mulle. Mutta ne on BDF. Siis jos sä oot voittanut BDOssa tai ihan sama missä oot voittanut jotakin turnauksia ja näin, niin en tiedä, mulla ei tää ei mene C-tä korkeammalle. Mä en tiedä sun mielipidettä. Tää on hankala. No, mietti ehkä vähän liikaa niin kuin viime vuosina, sillä on meriittää löytyy kuitenkin, että se on kuitenkin 3 maailmanmestaruuden mies. Että jos miettii tuohon B-tieriin, missä on Dolan, joka ei periaatteessa mitään voittanut, niin kuin mun mielestä tämä isompaa, niin kyllä mä laittaisin B-hen ehkä tuohon noiden väliin niin kuin, sille. Mutta jos miettii viime formi. Joo, laittaisin Dolanin Eelle kyllä, mutta tää sattuu vähän antaa Durantille B. No Kaveri heittää 60 verkellä Valioliigaa. Hei, no se ei on siinä. Totta, joo. Glenn Durant B-ssä. Joo, no itse asiassa voisin siirtää C-henkin. Se on kyllä niin paha suaminen kyllä, niin kuin, että voittaa Premier Leaguean 20 ja sitten ei voita edes yhtä peliä. Ei anna edes kisaa, tai siis, että niinku, se oli aina ilmainen voitto. Ihan sama ketä vastaan tuli. Ja sitten hän tuntui siltä, että silloin kun se pelasi, niin sehän meni vaan sinne häviämään ylipäätään. Joo, kyllä. Mutta ei siinä. Seuraavana, onko tämä Gentle Giant, Gabriel Clemens? Gentle Giant on mun mielestä Suljovic. Aha,
muistatko ne Clemensin lempinimen? Se on joku Giant se oli kyllä, mutta No, kuitenkin. German Niin Giant. oli, totta. Clemens, tälläkin on aika smoothi heittotyyli. Tykkään On. siitä. Ja niin, aika mitään sanomaton mulle. Ei herätä No tunteita. joo, se on. Mutta top 32 kuitenkin maailmanlistalla paras saksalainen pelaa tällä hetkellä, mutta ei ole kyllä niinku, tietääkseni hirveänä mitään niinku isoja voittoja, että kyllä varmaan ikinä saanut. Että... Niin, onko se sitten se tuohon No Hollywoodin perään? laittaisin. Tai Joo. tähän Clemenssiin, Goldfingerin ja Durantin väliin, tässä on ihan hyvä paikka. No niin, seuraavana Niin. tää on yksi mun lempparipelaajista, Gary Anderson, joka on valitettavasti ollut aika suoraan sanottuna paskassa formissa nyt joku vuoden. On. Ei se tuntuu, tai niin, siis sehän on itsekin sanonut, että on ollut tikka motivaation puutteita ja näin edespäin. Kyllä. Mutta 2 maailmanmestaruutta ottanut. Ja muitakin Grand Prix tai näitä tuurivoittoja on. Mulle niin tää on. Major. Niin jo, mutta mä en voi laittaa tätä S siltikään, vaikka mä haluaisin tehdä sen. Niin tää ei oo, Gary ei oo S, jos ei se paranna sen tatsia, tai jos se jatkaa vieläkin pelaamista, niin se ei oo A:ssa. Jos se jäisi eläkkeelle, niin sitten voisi miettiä uudelleen. No tää on aika hankala. Viimeaikainen formi on kyllä, se on tosi huono, mutta jos miettii, niin kaveri on tainnut voittaa melkein jokaisen majoriturnauksen. Että jos itse asiassa 2021 oli Price vastaan finaalissa kuitenkin MM-kisassa myös, No sekin on jo itse asiassa aika kova. Että silleen, no, en mä tiedä, mulla tämä ainakin olisi ehdoton S-tieri kyllä. Niin yksi kautta se aikaa, on niin kyllä on, koska se on yksi kautta aikaa kuitenkin niin parhaasta heittäjästä, jos miettii. Niin Okei, joo. Ehkä mä huffasin vaan liikaa Kopiumia tossa. Siis se on, niin. Onhan Gary Legacy on kova ja siis ylipäätään heittotyyli on uniikki, tikaat uskomattomat ja muutenkin äijäsvägi on hyvä. On. Kaikki tässä miehessä kyllä Volkonista lähtien kyllä huokuu aika bossia. Että ei siinä. Kyllä se sai sen S-tierin, minkä mä toivoinkin. Ei niin, siinä. No,